ja se menee seuraavaan sivuun. Se on mun blogi, videocorso esercizi cruciverba Italia suo. Se viimeinen on preposizioni täällä, nyt numero 11, ja questo possiamo farlo così. Ja sitten painamalla sitten numeron päälle on mahdollista. Tällä päällä, tällä F.Y feminiini yksikkö, koska varmasti se on joku niin sopra su, ei tarvitse niitä sellainen. Tämä on 5 kirjaimet, sitten pitää olla sulla. Mutta voisin käyttää niin tämä suggerimento ja nähdä kokonaan. Okei, era sulla. Kun olette valmis, voit tarkastaa tästä. Ja hän vain kertoo prosentti, joka on tehnyt hyvin, ja laittaa niin sen jälkeen, kun painaa, jos esimerkiksi mä kirjoitan nyt suilla, teen virheitä, tällä on suilla, niin se on tämä suilla täällä. Hän tarkastaa 0 pistettä ei ota pois tämä, joka se oli väärin, mutta pitää kirjoittaa uudestaan. Se on se idea. Näin se toimii, tämä ristikkoharjoitus netissä.